Moikka! Tällä videolla käydään läpi sateenkaaren syntymisen takana olevaa fysiikkaa. Sateenkaari. Mitä hienoin ja ehkä jopa tunnetuin ilmakehän optinen ilmiö. Suurin osa varmasti tietää, että otollisen aika sateenkaaren pongaamiseen on silloin, kun samanaikaisesti sataa vettä ja aurinko paistaa. Mutta kuinka moni meistä on perehtynyt, että miksi ja minkälaisia fysiikan ilmiöitä tämän takana on? Sateenkaaret eivät siis olekaan pelkästään luonnon kauniita, värikkäitä ilmiöitä. Niiden takana piilee syvällistä fysiikkaa. Hypätään sitten sen pariin. Tarvitaan siis aurinko, sen lisäksi tarvitaan vesipisara ja vieläpä sopiva sijainti katsella sateenkaarta. Katselijan täytyy seistä niin, että selkä on aurinkoon päin ja vesipisarat havaitsijan edessä. Auringon täytyy vieläpä paistaa matalalla. Lisäksi vesipisaroiden koko vaikuttaa sateenkaaren ulkonäköön. Mitä pienemmät pisarat, sitä haaleampi sateenkaari. Tällöin alkaa olla otollinen tilaisuus nähdä tämä upea valoilmiö. Tarkastellaan seuraavaksi yhden pisaran vaikutusta tähän ilmiöön. Miten sitten se sateenkaari oikein syntyy, kun nämä kriteerit täyttyvät? Sateenkaari syntyy valon sirotessa vesipisaroista. Sirontateorian selittäminen vaatisi kokonaisen oman videonsa, joten nyt perehdytään aiheeseen yksinkertaisemmin valon taittumisen ja heijastumisen avulla. Auringon valkoinen valonsäde osuu pallomaisen vesipisaran etupintaan. Rajapinnassa osa valonsäteestä taittuu pisaran sisään. Lisäksi täytyy muistaa, että suinkaan koko valonsäde ei taitu, vaan osa säteestä myös heijastuu rajapinnasta. Valon taittuminen tapahtuu Snellin lain mukaan. Eli taittuva valo taittuu siis rajapinnan normaalin suhteen niin, että tulokulma alfa ja lähtökulma beta toteuttavat Snellin lain yhtälön, jossa n on taitekerroin. Ilmalle se on 1. Säde taittuu siis veteen tullessa pinnan normaalia kohti tämän yhtälön mukaan. Lisäksi huomioidaan dispersio. Valkoinen valo koostuu sähkömagneettisen säteilyn kaikista näkyvistä aallonpituuksista. Ja taittuessaan rajapinnassa valkoinen valo hajoaa näihin eri aallonpituuksiin. Syy dispersiolle löytyy siitä, että veden taitekerroin riippuu valon eri aallonpituuksista, joten jokainen aallonpituus eli väri taittuu eri kulmassa. Tarkastellaan tätä asiaa paremmin pian, kun puhutaan sateenkaaren väreistä. Seuraavaksi säde etenee pisaran sisällä heijastuen sen pinnasta. Jokaisella heijastumisella kuitenkin osa säteestä taittuu myös ulos. Seuraavaksi kerran heijastunut säde taittuu jälleen kohdassa D, pisaran etupinnasta tällä kertaa ulos pisarasta, aiheuttaen pääsateenkaaren. Kerran heijastuneen valon suunta poikkeaa korkeintaan 42 astetta valonlähteen suunnasta. Mikäli säde heijastuu tässä pisteessä vielä uudelleen ja taittuu vasta tämän jälkeen ulos pisarasta, muodostaa se sivusateenkaaren. Katsotaan seuraavaksi, mikä se sivusateenkaari on. Tässä kuvassa näkyykin nyt tämä pääsateenkaari. Sen yläpuolella näkyy joskus syntyvä sivusateenkaari. Yleensä se on huomattavasti himmeämpi verrattuna tuohon pääsateenkaareen. Sivusateenkaaren värit ovat päinvastaiset pääsateenkaareen verrattuna. Näiden kahden sateenkaaren väliin jäävä alue on muuta taivasta tummempi. Aluetta kutsutaan Aleksanderin tummaksi vyöksi. 200-luvulla eläneen filosofin Alexander Afrodisiaslaisen mukaan. Alue on tummempi siksi, että alueelta tulee vähemmän sironnutta valoa kuin ympäröivältä taivaalta. Tässä kuvan vieressä näkyy nyt vesipisarassa tapahtuvan valonsäteen etenemisen ero pää- ja sivusateenkaaren välillä. Pääsateenkaaren säde on noin 42 astetta ja sivusateenkaaren säde noin 51 astetta.
Sateenkaarityyppejä on monia erilaisia. Äsken nähtiin niistä 2, mutta tässä vielä muutama erilainen sateenkaarityyppi. Ensimmäisenä löytyy interferenssikaari, jossa siis sateenkaari näkyy moninkertaisena. Nämä kaaret syntyvät, kun sateenkaaren valonsäteet interferoivat keskenään, eli vahvistavat ja heikentävät toisiaan. Ne ovat havaittavissa vain silloin, kun kaikki pisarat ovat melkein samankokoisia. Sitten tuossa on esimerkki siitä, että sateenkaarien esiintymiseen ei aina tarvitse vesisadetta, vaan vesipisarat riittävät, tulivatpa ne sitten vesiputouksesta tai vaikka nurmikon kastelusadettimesta. Lopuksi tässä näkyy vielä sumusateenkaari, joka on valkea hohtava kaari ja syntyy kuin valo taittuu ja heijastuu sumupisaroissa. Palataanpa sitten takaisin videon pääaiheeseen, eli siihen pääsateenkaareen. Katsotaan seuraavaksi kokonaiskuvaa sateenkaaren synnystä ja sen väreihin liittyvää fysiikkaa. Sateenkaari siis syntyy, kun auringon valonsäteet taittuvat ja heijastuvat miljoonista vesipisaroista, niin että valkoinen valo hajoaa prisman tavoin näkyvän valon eri väreiksi. Mainitsinkin jo aikaisemmin dispersiosta, siitä kuinka veden taitekerroin riippuu aallonpituudesta, ja veden taitekerroin määrittää, miten paljon valo taittuu pisarassa. Tämä tarkoittaa sitä, että eri värit, eli eri aallonpituudet, taittuvat eri kulmiin pisarassa, ja siten muodostavat kukin oman sateenkaarensa, jolla on värille ominainen säde. Tuloksena on erivärisistä sisäkkäisistä ympyränkaarista muodostuva värikäs sateenkaari. Sisimpänä eniten taittuneen valon muodostama violettikaari ja uloimpana punainen, jolla on suurin aallonpituus, ja niin se saa pienemmän taitekertoimen ja siten taittuu vähiten pisaran sisällä. Täytyy muistaa huomioida myös auringon valon ominaisuus. Aurinko ei suinkaan lähetä yhtä pistemäistä valonsädettä, vaan sehän säteilee valoa joka suuntaan. Auringon pinnan eri pisteistä saapuvat valonsäteet aiheuttavat kukin oman sateenkaarensa, joista muodostuu joukko osittain päällekkäisiä sateenkaaria. Tästä johtuu se, että sateenkaarin värit sekoittuvat toisiinsa. Jokaisesta pisarasta heijastuu katsojan suuntaan vain yhtä aallonpituutta. Tätä voi olla hiukan hankala hahmoittaa, miksi yhdestä pisarasta muodostuukin vain yhden värin kaari katsojaan päin, joten katsotaan tätä tarkemmin. Tässä meillä näkyy nyt yksi pisara, johon osuu valonsäde. Valkoisen valon eri värit taittuvat eri tavoin ja taittuvat eri kulmissa ulos pisarasta. Kuten äsken mainitsin, jokainen pisara muodostaa oman sateenkaarensa, mutta jokaisesta pisarasta heijastuu katsojan suuntaan vain yhtä aallonpituutta. Asetetaan pisara ensimmäiseksi tähän kohtaan. Huomataan, että tässä kohtaa olevasta pisarasta heijastuu katsojan suuntaan vain punainen aallonpituus. Asetetaan pisara sitten tähän kohtaan. Nyt siitä heijastuu vain violettiväri. Nämä 2 väriä erottuvatkin yleensä parhaiten sateenkaaresta. Jätetään näkyville nämä 2 katsojan suuntaan näkyvää värikaarta näistä 2 pisarasta. Todellisuudessa vesipisaroita on luultavasti miljoonia. Lisätään siispä vielä muutama pisara. Huomataan, että näistäkin pisaroista osuu katsojan suuntaan vain yhtä väriä kustakin pisarasta. Kun pisaroita on todellisuudessa vielä paljon suurempi määrä, niin värit sekoittuvat toisiinsa. Kurkataan vielä lopuksi, minkälainen aarre sateenkaaren päästä löytyy. Mennään katsomaan. Sateenkaaren päässä sijaitseva aarre onkin vain legendaa, sillä sateenkaari ei sijaitse missään tietyssä paikassa. Sateenkaarit sijaitsee tietyssä suunnassa havaitsijan ja auringon suhteen. Tämä tarkoittaa siis sitä, että kukin havaitsija näkee oman sateenkaarensa
joka liikkuu hänen mukanaan. Mutta mikä ihmeen kaari? Kaareltahan se näyttää maan pinnalla sitä katsellessa. Todellisuudessa sateenkaari on osa ympyrää, jonka keskipiste on auringon ja havaitsijan oman pään varjon suunnassa. Lentokoneesta on mahdollista nähdä sateenkaari kokonaisena värikkäänä ympyränä. Tässä kaikki tällä erää sateenkaarista. Kiitos kun katsoit.